mitä ajatus ei kai. Tätä voi laittaa. No näin. Lähemmäksi. Aha. Luen Maija Kallion runon Hidas valssi. Se alkoi illasta, pitkän päivätyön jälkeen. Monet puheet olivat kertoneet, miten koivu kasvaa suolla, tai miten mänty ja kuusi tuottavat enemmän. Ja miten metsiemme rikkaruohosta, pienpuusta on tullut arvokas raaka-aine. Sellaisen päivän jälkeen koko kongressi, jos sitä nyt ylipäätään kongressiksi voi kutsua, kuten virallisesti tehtiin, istui paikkakunnan parhaassa ravintolassa ja tanssi omaksi ilokseen. Puhuimme juuri, ja voi niin, asiantuntemuksella soiden lannoituksesta. Kun olkapäälleni painui käsi, lämmin ja suuri, katsoin käden omistajaa ja näin silmät, nauravat ja siniset ja kysyivät. Hyvä tanssi, hän sanoi, ja me lähdimme sen pyörteisiin. Suorana ja varmana, tyyntä rauhaa täynnä, hän johdatti hyvässä vanhassa valssissa, sellaisessa hiljaisessa, jossa poski on poskea vasten, eikä kiireellä ole sijaa. Voimalla on aikaa virrata ihmisestä toiseen kuin juotoksessa, jossa kaksi kappaletta sulatetaan yhteen. Tämä tanssi oli sellainen, ja siinä oli hyvä olla. Turvallinen, onnellinen tunne. Kun orkesteri sitten lopetti ja kansa jäi odottamaan uutta aloitusta, katsoin silmiin, joissa asui odotus ja kysymys, jota kukaan ei ollut tehnyt pitkään aikaan. Ei hän ollut nuori, eikä minäkään, mutta sähkö virtasi välillämme ja minä vastasin omalla katseellani. Niin hyvin kuin taisin ja sanoin sanoittaa sen, että hän oli häikäisevä mies ja kaikki minussa oli valmista häntä varten. Omatunto, jonka kasvatus on istuttanut rajaamaan ihmissuhteita ja tunneilmaisuja, jäisi korvassani ja sanoi, että ajattelisit vähän, mutta hätistin sen pois ja sanoin, ettei tuppautuisi joka paikkaan, mihin hänellä ei ole asiaa. Sitä paitsi tämä oli raskaan päivän jälkeen sopiva huvi. Soittavat niin lyhyitä valsseja, sanoi mies. Ja silmissä näkyi naurun kimallus, kuin vastaus olisi ymmärretty. Kun musiikki sitten vauhdittui uudelleen, hänen otteensa oli iluja. Ja hän painoi suunsa hiuksiini ja suuteli niitä ohimennen. Se tuntui hyvältä ja sähköiseltä. Ja minä tiesin täyttäväni kaiken, mitä tämä mies haluaisi. Emmekä me hävinneet tanssikosan parketilta, vaikka valssi päättyi. Ja hän puristi viimeisissä pyörteissä minut itseään vasten entistä tiukemmin. Sitten tuli jokin tekutakukappale, sellainen, jossa tanssitaan aivan irrallaan ja ihminen hukkaa toisensa ja huomaa tanssivansa vallan väärän ihmisen kanssa. Se ei ollut meitä varten. Ja hän vei minut takaisin pöytään, missä suon lannoituksen keskustelu oli vilkastunut ja eriävät mielipiteet risteilivät konjakin höyryttäminä entistä äänekkäämmin.
mies meni omaan pöytäänsä ja ilta alkoi olla lopuillaan, sillä kongressi jatkuisi huomenissa ja ihmiset virittäytyivät sen ohjelmaan. Silloin tällöin tapaamme kadulla. Hänellä on yhä nauru silmissään, yhä kysyvä odotus. Ja aina hän tekee minut hyvän tuuliseksi. Toivon, että voisin tehdä saman hänelle. Ja odotan, että askeleet hidastuisivat kohtatessamme ja jonain päivänä olisi aikaa sanoille. Ehkä joskus aikaa teoille. Mutta se on vain kuvitelma, jonka arkipäivässä voimistunut omatunto torjuu jyrkästi. Vaikka olen sanonut sille, että ikääntyvilläkin on oikeus tunteisiin. Toinen runo on Oiva Paloheimon lapsuuden piha. Kuin santa vierii vuodet elämäämme, se peittää jäljet pienten kenkien. Me tuskin tämän päivän vaellusta näemme, mut joskus nousee alta sannan sen, kuin hennot kukat, vaiheet lapsuuden. Mä jouduin sattumalta retkilläni myös kaupunkiin, jossa synnyin ammoin. Niin sanoa voi, sillä monin vammoin on runneltu jo nuori elämäni. Siksi satu kaukainen on mulle syntymäni. Sain päähänpiston käydä ohimennen Kuninkaan kadulle ja taloon, jossa ennen mä vietin lapsuusaikaa valoisaa. Mä pihan löysin. Niin, se oli sama, mut ajan armottoman pieneksi puristama. Se merkinyt on koko maailmaa. Mut sentään monta seikkaa löysin sieltä. Ne haastoi vallan ihmeellistä kieltä. Taas pieneksi tulin, suureksi pihamaa. Taas tuossa on se luukku, josta johtaa ne pitkät kiertoportaat alle maan. On siellä toinen kaupunki ja siellä hohtaa vain kummalliset lyhdyt valoaan. Käy kaikki pikkutytöt saappahissa. Ja siinä hämärässä kaupungissa vain keskiyöllä ääneen puhutaan. Mut päivin heitä kietoo uni syvin. Nyt liikaa viemeriksen tiedän vallan hyvin. Tuon vajan takaa kerran varastimme, ne rautaketjut romukauppaan möimme ja raparperiin rahat tuhlasimme. Oi herkkua, mitä silloin söimme. Mut oma tunto, kuinka kärsiä se saikaan. Se oli kovin puhdas vielä siihen aikaan. Voi vajaa. Siellä rivouden ensimmäisen kuulin. Oi tuskaa yksinäisen lapsen silloin. Mä totisena mummoon katsoin illoin ja itkin kaiken hajoavan luulin. Nyt
tuonkin tiedän, kaikki hajoaakin. On runokuva turhuus, hajotan ne saakin. Näin kierrän pihaa aivan ihmeissäni. En käsittää voi, että lapsuusmaani on kaikki tässä, aivan edessäni. Mua joku seuraa, kysyy asiaani. Mä sanoin etsiväni pientä poikaa. Ei asu täällä, erehdytte varmaan. Niin uskon itsekin. Ja jätän pihan armaan. Taas palaan paikoilleni maailmaan. Ja aika kulkee santaa pivossaan.